Ei pysty teleporttaamaan. Valitseeko to oikeat varusteet? Ei oo enää, se päättyi just. Sä käytit kaikki aika siihen. Ehti päättyä, kun käytit kaikki aika siihen. Se siinä aikana päättyi.
se on? Älä mene mitkään. Mitä? Eikö reitti kuulu satamaan ollenkaan? Onko sulla paperia pitkin nenässä? Kyllä, kyllä. Yksi satama kuuluu. Onko sinulla paperia taskussa pitkin nenässä? Kyllä yksi satama kuuluu. Tai se alku pääsee. Mikä on Perinimen satama? Mikä on Perinimen satama? No se tulee. Tuossa hetken päästä. Tuossa hetken päästä vastaa tulee. Ei monta kymmentä vuotta täällä Lahdessa pienen enemmän ja sitten. Ei mitään Perinimen satama. Hetki. Ootas hetki. Metsäni niin näkäs metsässä. Ei missä me ollaan. Tässä kohtaa. Ensi kerralla kun suunnittelin, että iltajon ei saa laittaa metsään. Tai sitten ensi kerralla laitat oikeat perustukset päälle. Mä oon lähtenyt metsään. Etkä luota ajatukset. Olet oikein perustunut päälle. Mikä on Kärinenen satama? En tiedä sellaista. Ota hetki. Tämä, eikö? Täh. Ei minusta ole metsärantilainen. Ota hetki. Niitä Lahden satama on matkutus, että me kuulun leikki niitä. Haloo? Tää riippuu kelloista. Kello on nyt. Ei oo 19.7. 19.8. No on se melkein 20. No on se melkein 20. Mutta tota... Katotaas nyt sitten. Mitäs tääs on? No noin periaatteessa. Ehkä. Katsotaan. Ja periaatteessa. Periaatteessa. Ehkä. Tuleeko? Mennään. Mennään. Satamaan. Mennäänkö? Auki. Jos sä sanot mulle, että mennäänkö, niin me pitää hän... Onko monen auki? Niinhän, 8 on auki. Jätski paikka. Eli 18. 20 reikä. Ai jaa, no sitten ei kyllä... Se on vähän arvelin. Ei nyt tarvitse mennä. Se on vähän arvelin, että voidaan kiinni. Niin. Se on lähetty kello 13, niin kun mä ensin suunnittelen yöpäivänä, että lähetäkin kello 13, että jos sä... 13, mä ajattelin, että... Niin, sitten... Se menikin sillä lailla, että... Ei pysty 13 kaan, niin mutta joku kerta voisi koittaa päästä 13. Mennään ensin tuossa. Sitten sieltä päin me lähdetään tänne menemään. Sitten vasta. Tänään. Elikkä nyt mennään tuonne. Häh? No siinä olis kyllä, sehän on. Mennäänkö sinne? Joo. Mennään sitä arkiosta. Joo, sehän on. Se on vastaus. Thank you.
tulla vielä yksi. Kyllä. Yksi rokotettu, eli tapettu ihminen. Just ton takia mä lähdin sieltä pois. Ja sit tää itte jo puhunut. Mä en muista, että se on viimeistynyt lasia itse. Sitä on niin kauan aikaa. Kehtoit vielä ottaa hoitoonsakin. Minä olisin kyllä sinne vaiheessa kieltänyt. Mieluummin olisin siinä. Vaikkapa minusta olisi tehdä tukku, minä en ottanut. Ja minusta olisi sellaista. Kun minusta on ottanut. Ei, tussakut. Että mitä ne sitten yrittääkin. Eihän se nyt tarvitse enää kiireellä ajaa, kun sehän ne halusikin. Mitä ne sitten yrittää niinku. Ai niin nopeasti salat. Oikein me se tietää, että teet ole tällainen aika. Mennään nyt tänne tien oikealle puolelle. Ja sit sieltä me mennään eteenpäin, kunnes tulee toi. Kunnes tulee toi. Iso risteys. Joo, ja siitä sitten mennään tänne vasemmalle. Eikä mitään ylämäkeä. Ootas nyt, eikä mä otan nyt, tässä on nyt joku tommonen. Eikä siinä taas jotain ylämäkeä. Ootas nyt hetki, kun mulla on nyt täällä joku tämmönen. Eikä siinä mennä siihen. Juttu. Kun se on tällainen, ootas nyt. Pieni tällainen. Nyt se on tossa. Nyt se on kato oikeinpäin tossa. Mennään tonne, kun tää iso risteys. Sit siitä mennään eteenpäin. Ai taas ylämäki tuota tiedossa vai? Eteenpäin mennään siitä. Minun kyllä pitkä ylämäki. Mä taruttan, koska mä en.
Mut siitä siis tulee niinku... puoli tuntia odottaa. Mä teemme sinulle koko matkaa, kun se on tossa. Se on tossa. Hirsimetsän teeni siitä puolesta välistä käännetään oikealle. Miksi? Sitten tullaan tätä... Tullaan tosta tota... Tosta... Mikä toi on? Vesitornin väkiala. Vesitornin väkiä pitkin alas. Piipaa. Se on oikeesti eliittiauto. Ensin ne tappaa ihmisiä ja sitten ne vie sen sirutettavaksi. Ajaa kiireellä, ettei kyllä paljasta. Vaikka ne on jäänyt kiinni aikaa sitten. Tietääkö sen jo? Ollaan kertoo. Älä ihan vaan sinne, että ollaan tutkittu sitä. Thank you.
välissä nyt kääntää kyllä tohon suuntaan. Se tulee olla aika alamäkeä. Aika alamäkiä siellä ja vaihdolle. Sitten koko mäkin puolustuin. Vähän ennen puolustuin ja kääntää kyllä oikein. Siinä alkoi alamäkiä. Vähän ennen puolta kyllä käännetään oikealle, että siinä tulee palaa. Sitten kun mennään kuulutuksen jälkeen, mä jos on vaan asunut Smeelin tieltä. Me ei tässä tule päällä vastaan. Käännetään sitä vähän ennen tästä palaa. Seuraavasta mutkasta käännetään oikein. Seuraavasta mutkasta, älä huomioi. Vaikka odotetaan. Aha. Täällä minäpäs odotan. Minäpäs odotan tässä, en mene tän kauemmaksi. Minä odotan tässä. En mene tän kauemmaksi. Odotan tässä. Mulla on pakko kyllä todeta tämmönen asia. Kyllä sä alat menemään aina nopeammin vaan täällä. Taitaa olla nyt uskottavuutta. Kyllä sä on mennä. Silloin kun lähettiin, niin kyllä sä oot siitä huomattavasti nopeutta. Täältä on mennä helppo. Nyt käännetään tästä oikealle. Ota mä katon pääseekö mistään muualta sinne. Ei oikein muualta pääse sinne. Ei tässä oo oikein muuta. Ei oikein muualta pääse sit sinne. Ellei tosta vaan. Mut ei tästä muualta oikein pääse. Oikeestaan pääse, mutta tota. Jos mä nyt sitten laitetaan tällainen visit suuni, että meneekö tosta sitten. Laitetaan siihen Ingrid Hall. Laitetaan. Laitetaan. Tuo remo. Thank you.
takaisin näin. Että... Mennään nyt tosta oikealle. Mä lähden tuon ylämäkiä. Häh? Mä lähden tuon ylämäkiä. Onks sekin ylämäki? On tuon ylämäki. No ei, ei valista. Mä luulen, että se me kierrettäis ylämäki, kun me mennään sitä kautta. Tehdäänpäs sitten näin päin. Mennäänpäs sitten tästä. Tunnelikatua pitkin. Nää tunnelikatua pitkin sitten. Mennään tälle. Tuosta eteenpäin. Mennään nyt tästä vasemmalle. Joo, mutta oli tarkoitus tulla sitä vesitornin mäkestä alas. No tää, sä näytit, että... Niin siis sitä vesitornin vierestä olevasta polusta, meidän vesitornin ohi. Jää. Mä nyt lähdet kiipeillä tuota... Ei kun tuolta oltais tullut tästä alas. Ois pitkä mäki ollut alas. Mä nyt tuonne mäelle sieltä, kun tässä juuri ylämäki tuonne. Se on kumpaankin suunnan tämmönen kato. Niin mut siis tuolta kautta, mistä mä olin alunperin menossa. Ja mut siinä on kans ylämäki. Mä tiedät, et se niin huono. Kato kun tää menee ylöspäin, niin mitä sä luulet, että mikä tuolla, tuolla ylämäen jälkeen on alamäki. Täystäpäin tullessa se on ylämäki. Tuo hurja ylämäki, vielä isompi kuin tämä. Niin mutta ei mistä takas tulla, kun me mennään Ahtialalta. Mennään sieltä. Sä voit ajella tonne sille 30, mä voin odottaa, mutta mä en aja tonne. Mä en lähde tonne, niin kunto sallii. No mä hankin sulle tällaisen kyllä. Se on, siis on vaan varma. Tilat vaan elämästä tollasta. Mä hankin sulle tällaisen heti, kun rahat riittää, ja mä tilaan sulle samanlaisen. Niitä on vielä myynnissä. Tuosta on valmiita saa vielä.
Minä tilaan tilaan niin samalla. Katoin kyllä, niin painorajoitus on tullut, että kyllä se vetisi tulla mitään. Tuohon pohjassa vastaan. Tässä. Me kiertän tässä. Mitä? Tosta. Miten tää nyt menee? Niinku. No ja sitten. Häh? Jaa no. Käy se siis periaatteessa, mutta. Mut joo, kyllä mä tuun hankkimaan sulle tällä samalla sen vehkeen. Ei siinä mitään. Se ei ollut vitsi. Olisin mennyt maisemareittiä pitkin. Mitä maisemareittiä? Kaiken aikaa. Mitä maisemareittiä? Esimerkiksi olisin mennyt tuosta Kaariniemen kautta ja sitten olisin alueelta mennyt Ahkijärven kautta ja sitten olisin tullut tuota Vesteröntä alas ja Kaariniemen kautta täytyy. Näin. Mutta kyllä se sitten jo lähdet, kun saatte samanlaisen kulkupin alleen. Mennään tuolle puolelle, se näyttää paremmalta toi katu. Tosta mä aina tulen, silloin kun mä sen vanhassa vaihan. Tosta mä aina menen ja tuun sinne liikkeelle tätä reittiä. Luulisin, että olisiko joku sammutusjuttu tai tällainen. Joo, se on tämmönen, mihin voi laittaa sammutusletku, paloletku voi laittaa. Tämmösen T-letkun voi laittaa, paloletku voi laittaa. Ja lukee jotain. Se on teidän numerosarja. Paloletkun voi siihen kiinnittää. Tossa on mitään Einstein-kupi vieressä. Jos se tulee, niin sen voi laittaa tosta. Tosta läheltä saa veteen. Veteen saa lähteä. Tuosta on veden lähellä. Se on palolet kun muuten lähellä on. Tuosta on. Tää menee jatkuvasti. Ja tästä. Thank you.
tarvitse ylittää tietä. Häh? Ei tarvitse ylittää toisaa, ei se kyllä mitään. Jos mahdollista, niin jos se laitetaan.